Tulevassa OPSissa korostetaan paljon oppilaan, lapsen luovuutta ja mitä heidän tulisi muun muassa musiikissa tehdä. Katsomme tässä yksinkertaista sovellusta, tässä tapauksessa iPadissa, missä tällä hetkellä punainen nauha kertoo, että nauhoitetaan 8 tahtia satunnaista rumpukomppia. Siirryn sitten pianoon, laitan nauhoituksen käyntiin ja tämä sovellus näyttää, mitkä soinnut tulisi tässä käyttää. Eli oppilas tässä huomaa myöskin, että kaikkia sointuja ei tulisi yhtä aikaa käyttää, vaan ainoastaan tietyt sopivat parhaiten yhteen toistensa kanssa. Ja nyt rummut ja urut on nauhoitettu. Siirrymme kitaraan. Kun hankkii sormitietokoneen, niin pitää varmistua siitä, että tällainen sovellus löytyy ja että se soveltuu sormitietokoneelle. Kaikki sormitietokoneet eivät jaksa tällaista sovellusta pyörittää, joten kannattaa kokeilla ennen hankkimista. Nyt kitara on valmiiksi nauhoitettu. Ja sen jälkeen voimmekin siirtyä nauhoittamaan ääntä. Testing iPad run. Testing iPad run. Testing iPad run. Ja nyt tämä pieni 8-tahtinen laulu on valmis purkitettavaksi. Tämän voi kuunnella iPadista tai sitten siirtää johonkin suosittuun palveluun. Tässä vielä voi muokata äänen voimakkuutta jokaiselle soittimelle erikseen.